Miten vankilan sisältä organisoidaan rikollisuutta? Vankilahan on käytössä tietenkin puhelin, kirjeet ja sitten on pimeät puhelimet. Eihän ne näillä normaalipuhelimilla, vankilan puhelimilla mitään kauppaa. Vangilla käy tapaajia, siinä pystyy vaihtamaan tietoa, mutta se puhelinhan siinä on se tärkein väline. Vangit määrittää sen ihan suoraan, kuka saa asua missäkin. Normaali vanki menee kerrokselle, jollei se ole suostuvainen JR-vankien toimintaa, niin hän joutuu lähteä pois sieltä. Mikä on JR-vanki? Järjestäytynyt rikollisuus, eli jengivanki. Joo. Suomennettuna. Meillä ei löydy vankia enää työtoimintaa, koska suuri osa on pelkää ja kerroksilla. Mulle on muutama vanki itse sanonut, että päivän paras aika on se, kun ovi laitetaan kiinni. Silloin ei ainakaan tule mitään fyysistä väkivaltaa. Mikä on parempi keino rekrytoida omaa jengiä uusia jäseniä kuin vankila? Kun siellä on juuri näitä, ketkä ihannoi. Ja sitten on näiden johtohahmojen helppo tällaisia kiinnittää itsensä, että hei, meillä on tällainen organisaatio, olisiko kiva tulla mukaan, me tehdään tällä, me ollaan veljiä, toimitaan. Sitten sen pikkuhiljaa tämä kaveri joutuu tekemään palveluksia, että hän pääsee siihen jengiin sisään. Juuri näin. Mutta kun tässä on se iso ongelma, että tämä ei koske pelkästään näitä periaatteessa, jotka haluaa jengiä, koska nämä järjestäytynyt rikollisuus käyttää häikäilemättömäksi hyväksi muita vankeja. Pahimmassa tapauksessa se on sillä, että vanki pääsee lomalle, mutta kun vanki menee kotiin, niin oveen koputetaan, tässä on tämä tuliainen, minkä sä viet. Niin just. Ja jollet sä suostu siihen, sen jälkeenhän sä oot aika hankalassa tilanteessa. Niin nimenomaan, että palaat, niin. Etkä tee sitä toimeksiantoa, niin. Mitä pyydetään. Juuri näin. Väkivalta on lisääntynyt henkilökuntaakin kohta. Uhkaamisia on paljon, painostusta on paljon. Pyritään vaikuttaa just tällä, että missä sun lapsi käy kouluun, missä sun perhe asuu. Esimerkiksi onhan niitä sellaisia, että kun henkilökunnan autoja on mennyt johonkin autokorjaamolle, niin niihin on piilotettu esineitä, niin sehän on selkeä maalittaminen, eli he on tiennyt, mikä auto sinne tulee, mihin ne toimittaa tavaraa. Ja vartijoiden pahoinpitelyitä on ollut viime vuosina. Joo, nyt on. Eikö joo, on. Ne on lisääntynyt. Joo. Ja se johtuu ihan myös siitä, että vankiaineskin on koventunut siitä, mitä se 90-luvulla oli. Se raja on muuttunut aika joo. Paljon niille. Joo. Että joo. Esimerkiksi poliisia kohtia ammutaan, meidän päälle käydään. Että joo. Se on hullu maailma. Joo. Se oli hirveä pettymys, se vankila. Mulla on ollut niin selkeä koodisto mun päässä, niin kuin pikkupojasta asti, joo. Kun lähiössä kasvanut. Mua ei tarvinnut kenenkään opettaa, joo. Että näin täällä vankilassa, vaan ne on ollut sieltä asti simppeliä. Ja sit kun sä näet, että tämähän ei ole alkuunkaan näin, vaan siellä niiden poliisin vinkkimiesten joo. Kanssa pelaillaan lentopalloa. Ja mikä pettymys siinä oli? Se, että puheet ei pidäkään. Niin. Asia ei ole niin. Niin. Vaan niin kuin, aina tiukkoikin äijä on sillä tavalla, että yksi palkkamurhaaja esimerkiksi istui mun vieressä. Mä sanoin, että sulla on vasikka tossa sun ruokailupöydässä. Joo. Niin meidän maailmassa hänen pitäisi ajaa se heti helvettiin joo, siitä pöydästä. Niin, ja jos ei hän tee näin, niin silloin se vasikointi on ok. Joo. Se on sen kaltaista juttua. Ja sitten kun mä katsoin, että ai näin, tälleen tällä. Mutta nyt täytyy sitten muistaa, että Sörkkä on niinku alemman turvaluokituksen vankila. Se on ihan oikeasti, se on iso spurguvarasto. Niin ne on aika huonossa hapessa ne suurin osa. Kun on hirveä päihdeongelma, ei ole hampaita suussa. Joo, ja tavallaan semmoinen, että jos siellä sattuu olemaan yksi, nyt sitten vaikka ihan treenattu kaveri, niin se ottaa aika helposti sen linnakkeen haltuunsa. Mutta sitten kun niitä on kaksi, niin kyllä siinä sitten sitä mittailua helposti tulee. Niin ja varmaan just tuommoinen vankilamaailma, missä on kaikki tavallaan ärsykkeet poistunut, niin siellä tuommoinen varmasti korostuu vielä niin kuin enemmän. Joo. On siinä semmoista, kun pitkään reissua heittää, niin jos joku on ärsyttävä, niin sähän näet sitä sitten vaikka jossain firman pikkujouluissa kerran vuodessa. Toi on sellainen ääriolosuus, että joka aamu se auaa, se ärsyttävä tyyppi on siinä. On siinä. Niin sitten ne saa niinku hirveät mittasuhteet helposti se
homma, kun sä et pääse pakoon sitä asiaa. Miten tämä perhekuvio muuttui? Otit liivit päälle, niin tuliko sinä heti dynamiikkaan muutosta täällä perheen sisällä? Ei. Se mun mielestä se tavallaan, mä en edes niin kuin nähnyt mitään semmoista, tiedätkö, tiettyä semmoista niin kuin kohtaa, että joo, missä olisi nyt joku alkanut niin kuin tapahtua eri lailla. Että kyllähän imulla aina ennen Niin, siinä on semmoista eroa. Oothan sä varmaan joutunut olemaan vähän sydän syrjällä joskus, kun liiviä pannaan kesken lyötä päälle ja nyt lähdetään hoitamaan hommia. Joo, ja sitten tiedätkö sä, kyllä mä muistan sellaisiakin niin kuin juttuja, että mulla on autonkaan lähdetty mökille niin kuin tavallaan vähän turvaan, että kun on ollut jotain niin kuin semmoisia vähän pahempia selkkauksia, että ei ole voitu oikein tietää, että mitä niin kuin tapahtuu, että me ei olla ainakaan sitten niin, siellä kotona. Ja munkin on helpompi sitten toimia, kun mun ei tarvitse stressaa siitä. Mun perhe on turvassa, niin sitten käy mitä käy.